Toiselle pyörälle Johnny ja Selma McQueen. Annetaan kunnon aplodit. Renkaissa ilmaa 6 kiloa ja vain ja ainoastaan kuten muutos elikkä lukko perä. No, sieltä tulee vielä Hansi vauhdillaan. Noin, pidi. Hyvä yleisö, hyvät naiset ja herrat, näin siellä Hansi Traber ja Johnny Traber. Tulemme näkemään nyt taitoja näytössarjan 2 autolla, 2 pyörällä samanaikaisesti. Ja ensin tulee tämä hitaan taitoajon taidon näytteet slow driving. Kuinka hitaasti autolla voi ajaa 2 pyörällä tässä. Helpottaa kuvia, koska vauhti ei pääse voimaan, tämähän on niin taitoajo. Seuraavana tulee sitten taitoa jo 2 pyörällä aivan rinnakkain, hyvin lähekkäin toisiaan, melkein toisissaan kiinni, eli sieltä tulee rinnalle Hansi ja siinä he ovat side by side, rinnakkain. Miksi? Läpi sut tuossa autossa. Siinä tulee yksi sarjaa, joka on sitten Harri Kuusajoa aivan peräkkäin puskurissa kiinni. Puskurissa. No tää. Miksi tonne törmää tohon? Yes. Arvoisa yleisö, naiset ja herrat, Hansi Traber, Johnny Traber. Taxi. Are you going to town? Johnny ottaa kyyti. Are you going to drinking beer? Beer, joo, oikein arvasin. Kaljalle se on lähdössä taas. Tää Kokkohan on yksin huoltaja. Hän huoltaa ihan itteensä vaan koko ajan. Mutta muista. Kiinnitä turvavyö. Fasten your seatbelt, Kokko. Very important. Erittäin tärkeätä. Turvavyö täytyy aina muistaa. Hei! Mikä sä koulut? Alas! Kokko! Tule heti pois sieltä! It was very dangerous, but cool! Seuraavana vuorossa erittäin vaikea ohjelmanumero autolla 2 pyörällä. Todella pieni ympyrä. Nyt tää alue on vähän sateen vilkastama. Siinä saattaa olla myöskin bensiiniä ja se aiheuttaa lisää ongelmia. Pienikin ohjausvirhe oli se kohtalokas tässä. Balanssipiste täytyy olla täysin oikea ja myöskin tuo refleksipuoli täytyy olla kunnossa. Miehellä on ikää 61 vuotta ja todellakin huomaatte, että hän hallitsee tämän homman. Hänhän on entinen Gordian Wire akrobaattitaiteilija. Hän on korkealla 10 metriä korkeudessa taituroidun kanjonin yli vairilla, joka on sinne piilotettu ilman turvaverkkoja. Mutta huomaatte, että tällä miehellä kyllä tämä balanseeraus on hallinnassa. Hän on tämän shown johtaja ja monen stuntmiehen kouluttaja. Hansi Traber. Elämä legenda. Hansi. Ja sitten tulee
Johnny, mutta miten hänellä on nyt sitten mielessä? Johnny, what do you want? Yes? Hän haluaa tehdä specialistanttinumeron. What is the special stunt? Hän tarvitsee 2 neitokaista yleisön joukosta, koska hän ajaa 2 pyörällä. Driving on 2 wheels. Kädet pystyy, ken haluaa mukaan. 2 pääsee, only 2. Seisomakattelun puolelta myöskin saa tulla. Kädet pystyy, ken haluaa, niin kokkonolta. Hän on herrasmies. He is gentleman. Yes, of course. Naiset. Ei nyt ihan tapella, mutta sanotaan, että joskus on tunkua tänne autoon. Sieltä ensimmäinen ja sitten toinen vielä. Under. Second lady. Alright. Very good. And now, tytöt sinne. Out. Hei, minne sä menet? Where are you going now? My caravan! You caravan? With ladies? Drinking beer? No, coffee! Ai kafe. En usko tyttöjä. Vie tytöt sinne. Auto, joo. One more! Ja 1 vielä. Hei, nyt pääsee 1 vielä. Tänään on special day. 1 pääsee vielä. Ken haluaa? Ei löydy. Johnny, you ready? Okay. Hey! Oh! Stop! Not you! Ulos! Not you, tää on Johnny homma. Yeah. Yeah, not you. Maybe later. Okei, ja sitten tytöt 2 pyörälle. Riemun kiljahduksia tytöt. Nyt varmaan jännittää. Hermosia vatsassa ja siitä. Hey, stop! Becca, it's not going. Ei onnistu. What's the problem now? See it? I didn't see. En nähnyt. Erittäin vaarallista. No. Becca, these 2 ladies in the car, yes? Yes. They won't kiss me when I drive. Ne halus pussata sinua siellä. Ei, Kokko, nyt et pussaa tyttöjä. Ulos. Oi. Kokko. Meni sinne. Tule ulos sieltä. Kisko se mies ulos. Kokko. You was kissing lady? Kuulitteko tytöt siellä autossa? Johnny sanoi, että esityksen jälkeen saatte pussata Johnia. Ei nyt, koska meidän täytyy antaa keskittymistä rauha. Johnny. Ja sitten 2 pyörälle. Annetaan railuvat aplodit tytöille. Ja tytöille onnittava uusi kokemus menossa, joka varmasti muistuu. Katsotaan, mitä tulee. Näin, Johnny ja tytöt. Kokko, et sinä. Tää on perheongelma. Kiitoksia. Oliko hyvä kyyti? Very good. Kiitos. Hei, ei jotain jää. Hey! You lose in the car! This is you! What's that? Becca, you know what it is? I don't know. This is special double umbrella. Se on spesiaali kaksoissateenvarjo. Okay. No kaikkea sitä kuulee kuin vanhaksella. Okei. Hyvä. Okidoki. Girls must do. I like also good. Yes. Yes, I think it was very good. Se oli todella hyvä. Kyllä, mä oon samaa mieltä, joo. Haha, Kokko sanoi,